Löytyykö Suomesta vielä nukkumalähiöitä? Niin, ehkä yksi sellainen, tai ainakin melkein sellainen. Laman runtelema aikammekaan ei ole pystynyt kitkemään yritteliäisyyttä lähiöyhteisöstä, joka on päättänyt tempaista ennenkuulumattomalla tavalla. Sitkeät ja puuhakkaat mellunmäkeläiset ovat nimittäin nukkuneet yhtäjaksoisesti jo 108 tuntia uskomattomasta 500 tunnin ennätystavoitteestaan. Meillä on nämä kaikki osallistujat on tästä ihan meidän nurkilta, tätä omaa melluporukkaa. Meitä on siellä vajaa 8 kappaletta ja osa on työttömänä ja osa on työssä käyviä ja sitten on sairaseläkkeellä oleva yksi. Me ollaan laskettu silleen, että 12 tunnin välein pidetään pissa- ja ravintopaussi. Muuten ruokitaan lennossa. Refleksi. Vauvoilla on sama. Nukutko? Sä hereillä? Et kuorsaatka mitään? Nukutko? 2 varoitusta on nyt annettu. Ja ihan syystä. Tarkistuskierros on kerran tunnissa. Täällä muuten sitten sellaista ihan yleistä silmälläpitoa. Mitään laitteita ei ole. Niin, jolla voisi tarkistaa, että nukkuuko joku vai ei. Niin. Tänne on tullut uusi sana. Kuulitko? Tuohon on tullut uusi sana. John. Tuosta on nyt kumitettu tuo pitkä ja siihen on tullut tuo John. No mites teidän oma nukkuminen? Onko siihen mitään mahdollisuutta? Ei mitään mahdollisuutta. Yksi kuitenkin saa valvoa vai? Ei. Jussi nukkuu aina silmät auki. Se on lapsesta asti nukkunut silmät auki. Se on sitähän oltiin alkuvaiheessa diskaamassa ja moneen kertaan, mutta ei se on hereillä ihan toisenlainen. Se on varsinainen pulpattaja. Koko ajan suu käy niinku papupatas. Se alkaa REM-vaihe alkaa. Hyvin harvinaista yleensä näkee vaan silmäluomien läpi. Pyrittekö te Guinnessin ennätysten kirjaan vai kerätäänkö tässä varoja hyvän tekeväisyyteen? Ei, ihan vaan, että saadaan huomiota ja saadaan päteä.